Eli hei vaan, eli mä oon Jutta Peltoniemi Turun kaupungilta ja yleislääketieteen erikoislääkäri ja teen tartunteista vastaavan lääkärin työtä. Ja nyt tulen puhumaan tästä, miten Turussa on suunniteltu näiden 12-15-vuotiaiden lasten ja nuorten koronarokotukset. Ja tosiaan on mukana tässä suunnittelussa on meidän ehkäisevä terveydenhuolto, erityisesti kouluterveydenhuolto. Eli se seuraava dia. Ja tosiaan, että monessa kunnassa ja kaupungissa on varmasti jo suunniteltukin tämä rokottaminen varsin pitkälle. Ja tosiaan niin jokaisessa kunnassa se väestörakenne ja niin kuin, että siinä vaikuttaa monet asiat, että miten se rokotustoiminta suunnitellaan. Ja sen takia on tosi tärkeää, että kun perheet varmasti vertailee, että siellä ja täällä on tehty näin, niin mietitään, että miten siellä omassa kaupungissa ja kunnassa se lasten ja nuorten rokottaminen tehdään mahdollisimman sujuvasti. Ja tähän toki vaikuttaa tämä lasten määrä, kuinka paljon on kouluja tai näitä rokotuspisteitä, mikä on vieraskielisten eli muuta kuin suomea ja ruotsia puhuvia oppilaita ja heidän vanhempiaan. Ja sitten täytyy huomioida nämä erilaiset ryhmät, eli millainen on tämä vanhempien ja sitten lasten ja nuorten tiedon tarve. Eli se voi olla eri kieliryhmissä erilainen. Sen takia on tärkeää miettiä, että miten nämä kysymykset ohjautuu, miten tästä viestitään sekä henkilökunnalle että perheille. Ja tämä on tosi tärkeää, jotta sitten tämä rokotus saadaan mahdollisimman sujuvasti toteutettua. Rokottamiseen tarvitaan henkilökuntaa varsin paljon, jotta saadaan kaikki rokotteet laitettua. Ja sitten on oleellinen kysymys, mitä mä vähän tuolla käyn läpi, eli kuka päättää lapsen rokottamisesta ja miten tätä arvioidaan. Ja sitten vielä oleellisena on se, että se rokotelogistiikka, eli tavallaan, että täytyy varmistaa, että se rokote säilyy niin kuin siitä hetkestä, kun se sieltä sairaala-apteekista lähtee, niin sitten niin kuin käyttö kunnossa siihen asti, kunnes se pistetään sitten lapseen tai nuoreen siinä rokotustilanteessa. Eli tässä on todella monta huomioitavaa asiaa tässä suunnittelussa. Seuraava dia. Ja tosiaan meillä on noin 6000 lasta, joista me arvioitiin, että vain parisataa olisi niin kuin riskiryhmäläisenä saanut sen rokotuksen. Eli tämä heinäkuussa on aika vähän päästy rokottamaan riskiryhmäläisiä vielä, mutta tähän ikäluokkaan liittyen meillä on 40 koulua ja näissä on yhteensä noin 30 kouluterveydenhoitajaa. Eli sillä tavalla voi miettiä, että on hyvin niin kuin monta rokotuspistettä ja koulua ja yhteisöä tässä, ketä täytyy niin kuin ohjeistaa. Ja sitten tosiaan, että suomen ja ruotsin lisäksi niin Turussa puhutaan todella paljon monia muita kieliä, eli meidän täytyy todella miettiä, että miten me saadaan kaikille perheille heidän äidinkielellään koronarokotuksista tätä tietoutta. Seuraava dia, kiitos. No sitten me Turussa päädyttiin siihen, että tästä koronarokotustoiminnasta 12-15-vuotiailla vastaa valtaosin kouluterveydenhuolto. Yksi iso tekijä oli tietenkin se, että nimenomaan kouluterveydenhuollossa ammattilaisilla on erityisosaamista yhteistyössä perheiden kanssa ja sitten myöskin tähän osaamista arvioida lapsen kykyä päättää terveytensä liittyvistä asioista. Sitten tällä hetkellä meillä Turussa on vielä niin kuin selkeästi menossa 16 vuotta täyttäneiden ykkösrokotukset, eli tämmöisenä yliopisto- ja korkeakoulupaikkakuntana, niin meillä on todella paljon korkeakouluopiskelijoita ja moni muuttaa vasta tänne, eli meillä jatkuu se ykkösrokotusten tarve vielä voimakkaana. Ja sitten sen lisäksi on toki näitä aiemmin sovittuja kakkosannoksia, eli tällä me saadaan myös nopeutettua tätä rokotusohjelman toteuttamista. Mutta tässäkin kunnissa on erilaisia vaihtoehtoja. Ja on sovittu näin, että on sekä tämmöisiä keskitettyjä rokotuspisteitä, mutta sitten myös kouluissa annetaan rokotuksia. Tällä pystytään just turvaamaan se, että mahdollisimman moni perhe saa heidän lapselleen ja nuorelleen niin kuin sopivan rokottamistavan. Eli tämä on niin kuin ehkä tämmöinen tärkeä asia, että on monta eri tapaa tarjota sitä rokotusta. Me ollaan nähty ihan sama näissä nuorisaikuisissa, eli se on hyvä, että on sekä ajavarausta että ilman ajavarausta tapahtuvaa toimintaa. Ja sitten meillä tänään ensimmäiset näiden niin kuin tämmöistä ilman ajavarausta 12-15-vuotiaille annettavat rokotukset ovat käynnistyneet.
Ja tämä on erityisen hyvä vaihtoehto silloin, kun vanhempi nimenomaan haluaa olla paikalla siinä rokotustilanteessa. Ja silloin on helppo, että se vanhempi on siinä läsnä ja kuulee ne ohjeet ja muut. Niin silloin tämä on hyvä tapa. Kuudesluokkalaisten rokotukset meillä käynnistyy, eli jotka on täyttänyt 12 vuotta. Tässäkin täytyy huomioida, että kaikkihan eivät ole vielä täyttäneet 12 ikävuotta. Ne käynnistyy nyt torstaina. Turussa koulut alkaa huomenna. Ja sitten nämä päivät ilmoitetaan koulukohtaisesti sitten niin kuin Wilman kautta. Ja kouluterveydenhuoltaja pystyy sitten ohjeistamaan koulukohtaisesti tämän. Eli kun kouluja on paljon, niin silloin myös näitä yksittäisiä päiviä on paljon. Ja sen takia on helpointa, että se menee sieltä sen normaalin viestinnän kautta. Mutta sitten nämä 7-9 luokkalaiset, joita on määrällisesti eniten, niin heidän rokotukset alkaa sitten maanantaina, ja se on myöskin tämä niin kuin kouluissa, ja se koulukohtainen tieto siitä päivästä lähetetään Wilmalla. Ja tavoitteena on tosiaan, että elokuun aikana on tarjottu ensimmäinen annos kaikille 12-15-vuotiaille, jotka sen rokotuksen haluaa. Ja ollaan ajateltu, että se on ihan hyvä, että tässä on nyt muutama viikko aikaa, että me ehditään ohjeistaa, ja sitten osa perheestä haluaa kuitenkin miettiä sitä rokotusasiaa. Meillä on perheitä, jotka haluaa ja tietää, ja lapsia ja nuoria, jotka haluaa sen rokotteen heti, mutta osa haluaa miettiä ja he haluaa sitä tietoa. Et sen takia on tärkeää, että niitä rokotteita tarjotaan sitten myös tämän alun jälkeenkin, että jos joku päätyy myöhemminkin ottamaan rokotteen, niin se on sitten mahdollista jossakin. Seuraava dia, kiitos. No sit tässä on tästä potilaan asemasta ja oikeuksista annetusta laista tämä teksti. Tämä löytyy THL-sivuilta ja myös sieltä valtioneuvoston sivuilta. Suosittelen, että lukee nämä asiat vielä läpi, koska sitten osaa paremmin vastata kysymyksiin. Eli tietää, vaikka tämä asia on tavallaan tuttua jo tästä muusta toiminnasta, mutta se helpottaa aina, kun tulee näitä kyselyitä, että on niin kuin lukenut itsekin sen lakitekstin. Ja tietyillä kriteereillä niin alaikäinen voi itse päättää rokottamisesta, jos se rokotteen antava terveydenhuollon ammattilainen arvioi, että lapsi on ikänsä ja kehitystasonsa perusteella kykenevään itse tekemään sen päätöksen siitä rokottamisesta. Mutta tähän ei voi laittaa mitään tarkkaa ikää. Et joku lapsi voi olla 12-vuotiaana ja sitten joku toinen 14-vuotiaana. Eli tässä on niin kuin tavallaan se täytyy niin kuin lapsikohtaisesti arvioida, ihan niin kuin muutenkin terveydenhuollossa. Seuraava dia, kiitos. Ja sen takia, kun tämä arvio on yksilöllinen, niin on tosi tärkeää, että nuorille ja lapsille, eli erityisesti nuorille tässä tilanteessa ja myös vanhemmille etukäteen kerrotaan tietoa näistä koronarokotuksista, miksi se rokote kannattaa ottaa. Ja tämä korostaa tämän nuorille suunnatun viestinnän tarvetta. Ja on hyvä, että tuossa kuultiinkin, että THL on tulossa tämmöistä materiaalia nyt tällä viikolla, koska se tosiaan helpottaa tätä viestintää. Ja siinä rokotustilanteessa niin osa nuorista osaa ihan selvästi itse kertoa, että miksi he haluaa sen rokotteen ja pystyy tekemään sen päätöksen itse. Tähän ei ole semmoista ikärajaa annettavissa. Ja tällainen nuori voidaan rokottaa ilman huoltajan suostumusta. Mutta Turussa kouluterveydenhuolto ohjeistaa, että tähän rokotustilanteeseen, että jos esimerkiksi tulee koululle lapsi yksin, niin rokotukselle tultaessa olisi se huoltajien suostumuslomake mukana. Eli alaikäinen voi itse päättää sit rokottamisesta, jos se ammattilainen arvioi, että hän on kykeneväinen. Mutta jos se nuori ei itse halua päättää siitä tai ei ole kykeneväinen tekemään sitä päätöstään, niin silloin siihen koronarokotteen antamiseen tarvitaan aina molempien huoltajien suostumus, tai jos on vain yksi huoltaja, niin sitten sen yhden huoltajan suostumus riittää. Mutta jos tässä rokotustilanteessa tulee tämmöinen epäselvä tilanne, että ei tiedetä mitä tehdään, niin silloin voidaan siirtää sitä rokotusta ja sovitaan, että selvitetään nyt, että mitä tehdään, ja sitten sovitaan vaikka uusi rokotusajankohta. Eli näin toimitaan kaikissa muissakin rokotuksissa, eli jos on epäselvyyttä, että voidaanko rokottaa ja kenen suostumuksella, niin sitten tosiaan selvitetään se, että mikä se asia on ja pyydetään sitten lapsi uudelleen rokotukselle. Seuraava dia, kiitos. Ja sitten oli tämä kysymys, että miten vanhemmilta saadaan suostumus. Eli meillä on tosiaan käytössä tämä THL, mikä oli tuo aikaisemminkin nähtävänä, tämä suostumuslomake, ja se välitetään perheille etukäteen. Se löytyy kaupungin nettisivuilta. Meillä on nyt jo tullut vastaan, että miten toimitaan semmoisessa tilanteessa, jos huoltajat asuu eri puolilla Suomea.
Mutta toki siinä voi ajatella näin, että molemmat huoltajat tekee niin kuin erillisen lapun sille lapselle ja he lähettää sen postitse vaikka terveydenhoitajalle. Eli tämmöisiä käytännön haasteita voi tulla kyllä eteen tämän suostumuksen pyytämisessä. Mutta sen takia on tärkeää, että tässä on hetki aikaa niin kuin järjestellä ja ohjeistaa just näitä erityistapauksia. No sitten meillä on ollut erityisesti toivetta niin kuin vieraskielisille perheille, että meillä olisi näitä erilaisia käännöksiä näistä suostumuslomakkeista ja muuta materiaalia myös koronarokotuksista, niin sitten näillä muilla kielillä, mitä puhutaan väestössä laajalti, niin se olisi semmoinen niin kuin tärkeä, ja uskon, että monella paikkakunnalla on samanlaista niin kuin tarvetta. Hyvä, kiitos.